Ja mä toivotan kaikki teidät tervetulleeksi. Mä kerron vähän uutisia tässä näin. Ja käydään pääasiassa läpi sitten näitä, miten tämä toimii, tämä systeemi. Että mä näytän vaan ihan muutaman kalvon tässä alussa. Ja sitten niin mennään heti asiaan. Ja sitten jutellaan vielä tässä näin pari henkilöä, Tero ja Seija on luvannut kertoa vähän asioita, niin palataan sitten siihen asiaan. Ihan hyvä porukka näin maanantaina meitä on täällä. Ja varmaan on ihan uusiakin, koska uusia nimiä ainakin näkyy täällä. Aikamoinen määrä. Ja sitten on sellaisia, jotka on tulleet kertaamaan. Eli tämähän on sellainen business, että tässä on hyvä myös kerrata näitä asioita, koska tässä oppii koko ajan uusia asioita. Me opitaan koko ajan uusia asioita ja uudet oppii. Ja sitten täytyy sanoa, että niin kauan aikaa voi aina käydä joka kerta webinaarissa, kunnes itse vetää näitä webinaareja. Ja minäkin kuitenkin opin, vaikka minä vedän näitä, niin koko ajan. Kaikista nopeita oppii silloin, kun itse vetää näitä webinaareja. Eli mä olen Sirpa Järvisivu Rovaniemeltä. Ja Dimitri, tuossa on mun puoliso. Me ollaan oltu mukana nyt tässä 25.5. alettiin touhuamaan tämän asian kanssa. Voi sanoa, että mä kerron tässä matkan varrella vähän historiaa näin, miksi me lähdettiin tähän mukaan, mutta voi sanoa, että tämä on yllättänyt minut ihan totaalisesti. Tämä mun ajatusmaailma tähän systeemiin on ihan muuttunut, kun on valtavasti taustaa aikaisemmin affiliate- ja suoramyynti, verkostomyynnistä, tiimin rakentamisesta ja kaikesta. Ja tämä on ihan erilaista touhua. Tässä on tätä, perusasiat on samaa, tehdään työtä, kutsutaan ihmisiä, tarjotaan mahdollisuutta. Ja onhan tässä aivan huikea passiivisen tulon mahdollisuus myös niille, jotka eivät tykkää välttämättä vielä tässä vaiheessa rakentaa tiimiä. Ja aivan huikea juttu tänäkin päivänä tapahtui meidän tiimissä, mutta sitten tämä Seija saa kertoa, mikä oli semmoinen aika huikea juttu. Mutta mä haluaisin kertoa tästä Metvistä sen, että sä et ole koskaan ehkä nähnyt tällaista. Tai sanotaan, että minä en ole nähnyt 27 vuoden aikana tällaista. Tässä äskeisessä webinaarissa oli Heppu, joka oli 30 vuotta ollut tällä alalla. Hänkään ei ole koskaan nähnyt tällaista. Tässä on niin paljon hyviä juttuja. Tämä ei ole yritys. Eikä tämä ole mikään tällainen keskusjohdettu homma, vaan tämä on yhteisö. Eli me emme ainoastaan liity tähän porukkaan, vaan me olemme tämä yhteisö. Me olemme tämä Metfi. Ja kiva nimikin tällä on tämä Metfi. Se on metaverse finanssi suomeksi, mutta Metfi kuulostaa, että me suomalaiset. Ja Suomessa aika hyvin lähtenyt tämä homma liikenteeseen. Mä jaan nyt tässä vähän ruutua. Eli että se, kun se ei ole yritys, sä et voi ajatella, että tässä on joku keskusjohto tai tässä on joku pomo tai tässä on päällikkötaso, joka määrittelee, että miten tämä Metfi toimii. Tällä ei ole siis sitä semmoista johtoa, vaan tällä on tämä yhteisö. Ja tämä yhteisö toimii autonomisten tällaisten etukäteen ohjattujen älysopimusten pohjalta, joita on 30. Itse asiassa mä luin vaihteita, joka tarkoittaa siis tätä vähän niin kuin liiketoimintaselostusta, mikä tämä Metfi on, niin se on yksi suurimmista lohkoketjuprojekteista, mitä ikinä on tehty lohkoketjuihin. Ja mikä on ollut ihan hämmästyttävää tässä näin, että sillä ei ole ollut mitään mokia, siellä ei ole niin kuin mitään virheitä siinä koodauksessa. Se on aivan käsittämätön. Ja tässä on hienoa minusta se, että tänne ei mennä perinteisellä tavalla, ei ole sähköposteja kerätä, ei kerätä henkilön nimiä, eikä sillä tavalla, eikä tämä yritys käsittele meidän jäsentilejä, eikä tarvitse pelätä, että milloin se yritys vetää töpselin irti seinästä, koska tässä ei ole töpseli olemassakaan. Tässä ei ole olemassa mitään toimistoja, koska tämä on lohkoketjussa. Tämä on eka päivästä lähteen 21.5. avattu, ja se oli itse asiassa tosi myöhäisellä illalla, eli 22.5. tämä käynnistyi tämä homma, ja me oltiin jo sisällä 23.5., mutta aloitettiin 25. päivä tekemään. Eli tässä yhteisö, me päätetään täällä kaikista asioista. Me ollaan äänestetty jo 2 kertaa, mihin suuntaan me viedään tätä Metfiä. Ei siitä, että miten homma toimii, vaan mihin suuntaan me viedään. Ja 3. äänestys on menossa. Ja meillä on oikeus, jokaisella jäsenellä, jolla on tuote ostettuna, niin on oikeus äänestää. Ja minusta se on aivan huippua. Ja äskeisessä webinaarissa, jossa mä olin, niin
Minusta tässä oli, Staffan oli koonnut aivan loistavia asioita. Ja nämä on niitä asioita, että mä suosittelen, että kirjata muistiin. Nimittäin tässä on maksettu jo ihan oikeasti ihmisten lompakoihin. Siis meille on maksettu suoraan yli 1,6 miljoonaa dollarilla palkkioita. Ne ei ole missään back officeissa jemmassa, vaan oikeasti joka ikisellä jäsenellä jo käsissään. Tämä on 28 päivää toiminut. Eli tämä on käytännössä 30 päivää, mutta siis vajaa 30 päivää, mutta mä pyöristin vähän. Eli keskeytyksettä. Mitään muutoksia ei ole tehty mihinkään suuntaan, koska se on ladattu sinne lohkoketjuun. Sitä ei voi mennä muuttamaan. Sinne ei voi mennä ihminen väliin sörkkimään, koska se on DAO niin sanotusti. Eli täysin autonominen organisaatio. Ja sitten kaikki toimii sulavasti. Tämä on ihan, tämä on niin kuin tämmöinen taivas eräällä tavalla, mutta tämä on metaverse, eli tämä tarkoittaa, että tämä on virtuaalitodellisuudessa tapahtuvaa kaupankäyntiä, eli web-kolmosessa, eli lohkoketjussa. Ja tämä white paperi, kun mä luin sitä 3 tuntia, sitten mä opiskellut sitä lisää päälle, niin se on todellakin innostanut, että tässä on niin kunnianhimoiset tavoitteet näillä luojilla, että eikä vaan tavoitteet, vaan niin kuin, niillä on osaamista, ne on tämän homman päällä. Varmaan on ollut jossain mukana, kun ei ole ollut homman päällä ne porukat tai vetäjät tai mitkä tahansa. Ne on niin kuin jotenkin vaan huilalleet ja soljulleet siellä välissä, eivät oikein tiedä mitä tehdä. Mä oon ollut semmoisessa yrityksessä mukana, semmoisessa, jossa yritysjohtajat ei ollut tuon taivaallista tämmöistä affiliate verkostomyynnistä, suoramyynnistä, mutta se oli hyvää ostamaan tavaraa sisään. Ja se oli ihan ihmeissään, mutta eihän sitä hommaa kestänyt kuin 7 vuotta, kun se ei enää jaksanut. Se halusi palata entiseen malliinsa. Eli kun tässä on yli 7000 riviä koodia, niin se on yksi suurimmista lohkoketjuprojekteista. Ja sitten tässä, kun meillä on tämä MFI-tokeni, josta kerrotaan ja näet kohta lisää, niin se treidauskin on mennyt yli odotuksen ja se likviditeetti on aivan huikea. Eli tässä ei ole mitään niin kuin semmoista virhettä. Että jos näyttää, että back officeissa on joku virhe, niin täytyy sanoa, että ei siellä ole, vaan ei vielä hoksannut jotakin asiaa. Tämä on ihan huippujuttu. Eli tässä sanottiin vielä edessä webassa meille, että ne, jotka eivät tule vielä mukaan, ehkä ne pelkää jotain riskejä, niin ne tulee vaan katumaan sitä odottamista. Ja tässä nyt riski ei ole suuri niin sanotusti lähteä mukaan, eli sillä pääsee 100 mukaan, eli 100 US-dollaria, tai se on Binance dollaria, mutta se on sama asia. Näin. Ja mikä tämä bisneksen sisältö on, niin periaatteessa tämä visio on, että tästä Metvistä tulee maailman ykkös metaversumiprojekti, eli lohkoketjuprojekti. Ja se on tämmöinen hautomo myös, eli se tarkoittaa sitä, kun meillä on tämmöinen treasury, tämmöinen rahasto, mä näytän sen rahaston. Rahasto on sellainen, joka niin kuin, jonne kertyy tätä rahaa, ja siellä on jo yli 2,5 miljoonaa dollaria rahastossa rahaa, ja tämä raha sijoitetaan sitten sellaisiin projekteihin, johon me äänestetään, johon me halutaan mennä. Ja se tuottaa meille tuloa muun muassa näiden kolikoiden muodossa, mutta siellä on muitakin tapoja maksaa meille niitä bonuksia ja tuottoja. Mutta me ei olla vielä yhtään semmoista projektia otettu, eli mulla on niin alkuvaiheessa tässä näin. Ja sitten tässä on aivan loistava tämä affiliate-järjestelmä. Se on kerta kaikkiaan parasta, mitä mä olen nähnyt, että pienellä porukalla pystyy tienaamaan siis tuhansia euroja tai dollareitahan tässä puhutaan dollareissa, mutta yhtä ne on niin kuin euroja lähestulkoon. Eli tämä on siinä mielessä tosi kätevä. Eli tämä on todella läpinäkyvä, se on tehokas, se on simppeli loppujen lopuksi ymmärtää. Kun sen kerran ymmärtää, niin se on tosi simppeli. Mutta eihän sitä kaikkia kerralla voi oppia. Minäkään ekaan kerralla oppinut kaikkia asioita. Ja kun me sitten sijoitetaan niitä rahoja johonkin hyviin metaverse-projekteihin, niin meillä on niin kuin tässä yhteisessä tavoite se, että niistä tulisi yksisarvisia. No tämä on vähän tämmöinen huuhaa sana tai yksisarvinen, mutta kryptomaailmassa yksisarvinen on 1000x, eli se on niin kuin se miljardien kasvun saanut, miljardien dollarien projekti. Eli siellä on huikeat tuottomahdollisuudet sitten ja odotukset tietenkin myös. Eli nämä tuotot sitten palautetaan meille.
Ja mikä meidän tuote on? Tämä tuote on NFT, mutta ei mikään tavallinen NFT. Tämä ei ole mikään pelkästään keräily NFT, vaan tämä on sellainen, että tässä on myös tämä käytettävyys. Eli tämä käytettävyys tekee meille, kun me omistetaan näitä NFT:tä, niin se tuottaa meille valtavia lisäarvoja. No hei, mä olisin ikinä voinut kuvitella, että kun 1500 lähdetään mukaan, niin yhtäkkiä niin kuin tässä reilussa kolmessa viikossa sen NFT:n arvo arvioidaan nyt, että mä voisin myydä sen yli 50 000 dollarilla. Eli siihen kuuluu nämä yhteisön palkkiot ja tämä jäsenyys. Ja sitten tietenkin on tässä näin keräilyarvokin jonkinlainen, mutta minun mielestä se on ihan toissijainen. Eli tässähän on, meillä on niin kuin nämä NFT:n molemmat hyvät puolet. Ja no tässä mä näistä tuotteista lisää, mä kerron siellä, kun mä näytän back-officea. Mutta sitten meillä on tämmöinen asia, kun tässä on tämä passiivinen tulovirta, eli se tulee sillä steikkaamalla. Eli mä en tiedä, onko se steikkaus-sana sulle ihan uusi. Niin steikkaamisessa on se vähän niin kuin sitä, että jos sä panisit jollekin korkeakorkoiselle rahaa, mutta eihän pankista saa mitään tämän kaltaista, ei lähellekään eikä oikeastaan mistään muustakaan projektista koskaan ole jaettu, koska tässä on niin korkea passiivinen korkotuotto, 100%-1000% vuodessa, riippuen siitä, mitä NFT:tä saa omistaa. Ja silloin sä saat lisää hyötyä vielä, jos sä panet sinne vaikka lisärahaa, kuin sen sijaan, että sä ostat pelkän NFT, mä näytän kohta. Eli tavallisesti moneen tämmöisen kolikon, mitä tuolla on tuolla kryptomarkkinoilla, niin niiden vuosituotto on 5-10%. Ja se on niin kuin semmoista keskimääräistä osaketuottoa. Ja onhan sekin tosi hyvä. Sen sijaan, että pitäisi vaan lompakossa jotain bitcoinia, ethereumia tai mitä tahansa kolikkoa, niin se staking kannattaa, jos ei aio niitä käyttää. No sitten tässä on vielä se, että kun sä saat automaattisesti lisää tätä natiivikolikkoa, joka näillä heikoilla markkinoilla, se on nollasta lähtenyt, se on yli 1600 dollaria. Kun kaikki muut on mennyt alas, niin tämä on lähtenyt ylös. Ja mistä se johtuu? Nimenomaan tästä steikkauksen hyödyistä, mitä tässä on. Ja tietenkin tämän yhteisön aivan huippusulavasta toiminnasta. Eli tämä steikkaus on niin kuin tämmöinen fiksu tapa saada ilmaista rahaa sille sun talletukselle. Eli kun me ostetaan NFT:tä, niin osa siitä ostosta menee sinne steikkaukseen ja sitten sä voit laittaa lisää sinne. Mä näytän kohta. Eli pienellä vaivalla saa lisää tuloa steikkaamalla. Ja sitten sä samalla tuet tätä lohkoketjua, tätä Metfin mahtavaa projektia ja se nostaa sitä arvoa tälle tokenille. Eli kun se steikkin ne lukitsee ne kolikot sinne, pois sieltä markkinoilta, eli siitä treidauksesta. Eli tämä estää niin kuin näiden isojen valaiden tulemisen, koska tässä se staking-mekanismi on sellainen, että kun sä steikkaat sinne ne rahat, sä saat itse ottaa ne ulos milloin haluat, mutta sitten kun otat ne ulos, niin sitten se on niin kuin exit. Eli jos tässä saisi niin kuin ottaa pois vähän sen aina ja vähän sen aina näin, niin se on hälytysmerkki tai vihreä valoa tämmöiselle valassijoitteille, jotka sijoittaa siis miljoonia sinne ja sitten ne imee ne kuiviin ja sitten tavalliset meikäläiset, mattimeikäläiset ja nuolevan näppejä, kun nämä jo valmiiksi menestyneet ja rikkaat vaan tekevät tällaista peliä siellä. Eli se on niin kuin, se ongelma on justiinsa, mitä tämä Metfi ratkaisi, oli se, että se lopettaa tämän pelillisen steikkauksen. Tarkoittaa siis sitä, että se olisi vaan semmoista peliä jollekin hyväosaisille. Niin tässä kannattaa ajatella tämä toisella tavalla tämä steikkausjuttu. Tämä affiliate-juttuhan on ihan huippuhomma. Mä näytän sen ihan justiseen. Nyt mä oikeasti haluan vielä sanoa näistä tokenista sen, että miten ne syntyy, koska monestihan me ollaan totuttu siihen, että tämmöiset kryptotokenit, niitä on luotu. Siellä on jo tietty määrä olemassa niitä. Niitä on miljoonia tai kymmeniä miljoonia, triljoonia, miljardia kappaleita. Ja sitten niitä jaetaan joissakin esijakovaiheessa ulos, ja sitten ne harvat ja valitut sijoittajat, jotka ovat päässeet näihin alussa, koska ei sinne tavalliset ihmiset yleensä pääse. Täytyy olla jo aikamoinen saavutus tehtynä, ennen kuin semmoisiin saa tietoa esimerkiksi. Ja nyt kun me ollaan tässä, me saadaan tietoa niistä, mutta niistä lisää.
Niin nyt tässä on tehty silleen niin, että mitään ei ole esilouhittu, ei ole esiprintattu, ei ole mintattu, ei ole jaettu mihinkään yhteisöille, ei yhtään mitään ilmasta. Itse asiassa nämä luojatkin ovat joutuneet itse ostamaan hamppäkin ja steikanneet vielä toisen hamppäkin verran, joka on siis $102,300. Ja sitten vasta tämä projekti, niin kuin se DAO, on lähtenyt pyörimään siellä lohkoketjussa. Ilman sitä se ei olisi lähtenyt liikkeelle. Eli kukaan ei ole tässä saanut yhtään ilmasta tokenia, ei yhtään ilmasta mitään. Tietenkin me ollaan annettu lahjoja sitten, se on eri asia, että me voidaan antaa joku lahjaksi, joku NFT. Mutta näitä tokeneita on yllättävän vähän. Eli niitä syntyy vaan tarpeeseen. Näin. Ja niitä sitten saadaan päivittäin sitten niistä tuottoa. Eli tässä on tämä älykäs varallisuuden kertymistrategia. Ja kannattaa kuunnella tosi tarkasti ja katsoa tosi tarkasti, koska minä en ole mikään ammattisijoittaja, olen laisinkaan ollut, en kryptoissa enkä missään muussakaan maailmassa ikikuunaan päivänä, mutta täällä on semmoista porukkaa, jotka on, voisiko sanoa, jo aika huippuja siinä asiassa. Ja nekin, ja nimenomaan ne näkee, että tämähän on aivan fantastisesti luotu järjestelmä, ja tämä toimii. Eli nyt mennään katsomaan tätä back officea. Mä näytän tässä nyt sen vielä. Näin. Eli tässä mä näytän nyt näitä tuotteita. Ensinnäkin tässä on semmoinen järjestelmä, että täällä kello käy. Ja se kello käy siitä, että kun 30 päivää on kulunut, niin tämä menee nolliin. Ja sinä aikana jokainen, joka liittyy mukaan, niin jokaisella on mahdollisuus edetä tässä niin sanotusti uraportailla ja päästä suurempiin tuottoihin tässä systeemissä, kun itse pätevöityy, ostaa tämän kalan, joka on se $1,500 BUSD:nä. Tällähän maksetaan Binancen verkossa hoituu tämä koko homma. Ja palkkiot maksetaan niin kuin Binancen dollareina, joka vastaa niin kuin yhtä dollaria. Eli täällä ei makseta tuloja millään epämääräisellä kolikolla, josta joskus kenties saa rahaa ulos. Ei, sä voit sen heti sen rahan niin kuin käyttää mihin haluat tai siirtää jonnekin muualle. Ja sitten saatat 5 kalaa. Eli tämä on se tavoite. Ensimmäinen tavoite on alkaa kalaksi itse, tulla kalaksi, en tarkoita fyysisesti kalaksi. Vaikka mä oon kyllä horoskooppimerkiltäkin kalaa, että ilmankos tämä tuntuu kivalta kalastusjutulta, tämä koko homma. Mutta kuitenkin. Ja sitten 5 kalaa tuodaan. Niin sen takia täällä kello kalakattaa. Tai kilikuttaa, miten se nyt sanotaan? No poromiehen tyttärenä näin voisi sanoa, että kalakattaa tai kilikuttaa. Mutta se kuitenkin menee eteenpäin. Ja sinä aikana ne 5 kalaa otetaan. Ja tässä nyt näkyy, että me ollaan pätevöidytty tässä matching-bonukseen, joka on 50% siitä, mä kerron kohta mistä, on pätevöidynyt siihen paremmalle bonustasolle eräällä tavalla. Mutta se ei ole kovin vaikea. Meillä meni siinä viikkoja, ja täällä ei ollut vielä mitään tapahtumia täällä koko systeemissä juurikaan. Ja me pystyttiin tekemään se viikossa, tietenkin yhteistyössä muiden kanssa. Ja sitten tässä on vielä tämmöinen fast start bonus, eli kun tässä on monta bonusjärjestelmää. Täällä on tämä passiivinen tulo siitä, kun ostaa NFT:n. Sitten on tämmöinen matriisibonus, mä näytän ne kohta. Sitten on tämä matching bonus ja sitten on tämmöinen fast start. Eli aina kun sä myyt jonkun tuotteen, niin sä saat 10% ekstraa siitä myynnistä, kun sinä olet pätevöitynyt tähän matching bonukseen myös. Tässä on meidän tuotteet. Eli shrimp on 100 maksava paketti. Tämä crappi on 200, eli jos haluat päästä crappiin, sä ostat tämän ja tämän, eli yhteensä 300 sitten. Ja tämä octopus maksaa 400, mutta jos sä haluat päästä 3 tasoa ylöspäin, niin silloin sä ostat kaikki nämä. Eli tässä aina ostetaan se edellinenkin ja sen päälle sitten laitetaan se lisämaksu. Eli tämä fish on sitten 800, eli yhteensä kaikki nämä 4 ostettuna on 1500. Ja delfini on taas sitten 1600 eli 3100 ja sarkki on sitten 6300 ja näin se aina tuplaantuu. Eli tämä humpback maksaa sitten kokonaisuudessaan kaikki nämä NFT:t kun ostettu niin 102,300. Mutta uskokaa tai älkää, tällaisia ostetaan ja jotkut ostaa vielä monta. Näin. Ja näissä on sitten se APY, eli vuosituotto, eli shrimpillä sä saat 100%, crabilla 200, tällä 300, 400, 500, eli sä nouset niin kuin tässä vuosituotossa aina ylemmäksi.
Ja kuten täällä nyt näkyy meillä tässä näin, niin tämä sarkkipaketti, niin se tarjoaa sen 600% vuosituoton. Kun tämä oli sen 102, 3 ja 4 ja niin edelleen. Ja se vuosituotto maksetaan tälle MFI-kolikolle. Eli tämä on tämän projektin oma kolikko. Ja täällä näkyy, okei, se on 1800, nyt se on taas sen kovasti nousussa. $1,800 on yksi MFI. Palkkiot on maksettu vähän reilut 1 600 000 suoraan, niin kuin sanoin. Ja ne maksetaan tänne MetaMask-lompakkoon. Niin kuin nyt kun mä näytän tämän meidän MetaMask-lompakon, niin täällä näkyy rahaa. Eli tämä lompakkohan ei ole mitään muuta kuin liitetty tähän maksuväyläksi. Eli aivan sama kuin sä Binancesta maksat vaikka jotain johonkin muualle, niin tämä on sama juttu. Mutta tänne tämä on yhdistetty sillä tavalla, että tämä tili on se tili, minne tämä järjestelmä maksaa automaattisesti tuloja. Eli täällä nyt näkyy. Ja sitten sä tarvit vähän BNPtä. Näin. Eli nämä on jo sinun omia rahoja. Ja me ollaan korotettu pakettia, niin täällä on nyt tuo 1300 jemmassa. Oli aika mahtavaa yö korottaa tämä FISU, niin kun me aloitettiin sillä, niin delfiiniksi, kun aamulla heräsin, niin 5:00, niin oli tullut 2 000 pamahtanut, koska nämä fast start-bonukset, ja sitten alettiin maksaa matching-bonuksia, niin ne oli jemmassa siellä back officeissa, ja sitten oli hyvä korottaa. Eli jos haluaa saada korkean passiivisen tulovirran, niin kannattaa lähteä sillä lailla liikkeelle, että lähtee itse kalana, ja sitten tuo 5 kalaa, niin silloin alkaa tapahtua hirveästi asioita. Mutta jos ei halua tuoda yhtään ketään, niin sitten kannattaa lähteä jo mahdollisimman isolla paketilla, esimerkiksi jollakin orkalla tai valaasta tai joku vähintään sharkilla, koska eihän passiivista tulovirtaa voi saada 100 juurikaan. Että ei siinä ole odotettavissa tietenkään hirveitä summia, mutta me nähdään kaikki, mitä me saadaan. Eli kun nyt kun meillä on tuon verran tätä MFI-kolikkoa, niin mä näytän, että miten se tulee se raha sieltä. Menen tänne staking-osastolle. Käydän tämä steikkaus nyt läpi. Eli tässä nyt näkyy. Eli se korkoa koron päälle maksetaan aina tähän kolikolle. Sitä ei makseta dollareille. Ja tämä on minusta loistava juttu tässä. Ja tässä maksetaan 2 kertaa päivässä nyt tämä summa. 0,00362. Se maksetaan tähän päälle. Eli sitten tähän summahan lisääntyy, niin tämäkin määrä tämä korkoa koron päälle kasvaa. Ja tämä maksetaan 2 kertaa päivässä. Eli tässä nyt on 4 tuntia seuraava ja risat seuraavan maksuun. Ja tässä meidän tämän tilin korko on 600%, mutta keskimäärin täällä maksetaan ihmisille 275%, koska ei vielä monikaan ole noussut edes tähän Octopus-tasolle, eli sinne 300% tasolle. Eli aika monella on vielä shrimppi siellä käsissä. Ja shrimppi on kryptomaailmassa, niin se on semmoinen pienin niin sanotusti kala, kun valas on kaikista suurin, niin se on näin. Sitten täällä Treasuryssä näyttää olevan se 2,5 miljoonaa dollarin verran. Ja sitten täällä on niin sanotusti lukittuja varoja Metfillä näiden kolikoiden mukaan, niin 258,295,623. Eli tässä jenkithän käyttää, tämä ei ole jenkkiläinen, mutta tässä käytetään pilikkuja. Nämä pilikut on aina niin kuin merkkinä niin kuin 3 numeron päästä, mutta piste on sitten niin kuin 0 jälkeen tulevia numeroja. No jos esimerkiksi nyt mä haluaisin steikata 1300 vaikka ylimääräistä, kun mulla tilillä nyt on tuossa noin, niin mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että tämän verran tulee lisää tähän näitä kolikkoja. Ja kolikoiden määrä, jos mä tämän verran otan, niin ne on vuoden päästä 4,8 MFI-kolikkoa ja 2 vuoden päästä 34 MFI-kolikkoa tulee päälle. Eli ne tulee tämä steikkaus täällä kolikoille. Ja sitten täällä on olemassa tämmöinen help-osastolla, tämmöinen kalkulaattori. Eli tässä suositellaan semmoista strategiaa käyttämään, jossa sä voit niin kuin esimerkiksi, jos mä panisin nyt tähän 1300, tämä on vähän fiksaantunut, vähän paremman näköiseksi, niin täällä nyt näkyy, että mitä siinä nyt voisi tulla sitä tuottua 1,5 vuoden päästä kolikkoina. Jos tämä hinta pysyy samana, niin se on 1,5 vuoden päästä tämä määrä on $10,000 1,5 vuoden päästä.
aika huikea tuotto. Jos haluat silloin lähteä pois, sä voit lähteä. Mutta jos haluat rakentaa myös tiimiä, niin sitten kannattaa avata toinen tili. Vuoden päästä se on 14,3 MFI:tä. Jos hinta pysyy samana, se on 26 000. Kahden vuoden päästä on 100 MFI:tä ja 187 000. Eli tässä on aika huikea tämä passiivisen tulon mahdollisuus. Eli tässä nyt sanotaan, että saa 70 päivän päästä tulisi, niin kuin menisi tasaan tämä systeemi mulla tässä näin, näille systeemeille. Kyllä. No sitten sä pystyt niin kuin omaa matriisiä, sä voit niin kuin kasvattaa sun tiimiä, niin tässä nyt näkyy, että kun aina kun sä ostat jonkun NFT, niin se avaa sulle uuden matriisibonuksen. Niin tässä nyt näkyy, että meidän shrimppimatriisissa, no ei siellä enää paljon shrimppejä ole, kun kaikki on korottaneet pakettinsa, täällä on yksi shrimppi. Sitten kun me mennään tähän crappimatriisiin, ei täällä ole yhtään crappia, kun kaikki on ylempiä. No sitten jos me mennään octopusmatriisiin, no ei täälläkään ole yhtään octopusia, kun ne on kaikki päässyt sen ohi. Ja sitten kalamatriisissa, no täällä on kaloja paljon, no sitten katsotaan täältä näin, mitä täällä näkyy, täälläkin on paljon kaloja. Eli kala on suositun, niin sä pystyt tälleen katsomaan, tässä nyt meidän sarkkimatriisissa ei ole vielä ketään ja delfinimatriisissa on vielä kaksi, niin sä pystyt tälleen katsomaan. Ja oikeastaan mä halusin näyttää nyt, että mitä näistä matriisista voi oikeasti tienata, koska se on ihan huikeita määriä voi tienata näistä matriiseista. Mepä jaan tämän nyt. Jos sä niin kun halusit tuoda tänne ystäviä ja tuttuja myös ansaitsemaan ja saamaan tuloa, niin passiivista ja aktiivista, niin jos sulla on nyt shrimppi vaan siellä käsissä, ja sinusta tuntuu, että sä et voi korottaa vielä isommaksi, niin asia on ok, sinä itse päätät, teet aina ne valinnat. Niin tämä matriisi toimii sille, että sun ykköstasolle, niin kuin näit tuossa, niin tulee 3, kakkostasolle 9, sitten 27, 81, eli se täyttyy sillä tavalla sinun toimista, sinun ylälinjan toimista ja myös kaikkien, jotka tulee myöhemmin, niiden toimista. Eli kun tähän tuodaan ihmisiä, jotka haluaa saada tätä korkoa koron päälle, niin tässä nyt näkyy, että sitten kun sun matriisi, 10-tasoinen matriisi on täynnä, niin siellä on 88 572 ihmistä, ja se tuottaa sulle 442 000 ja risat. No kuinka kauan siihen menee, että saa 400 000, niin kyllä siihen menee aika, että ei se ihan itsestään tule. No sitten jos ajatellaan, että sä korotatkin paketin vaikka sitten jonain päivänä delfiiniksi, niin sulla on tämä käytössä tämä, tai sulla on niinku bonuksia tulee tästä shrimppimatriisista, sitten siitä crappimatriisista, octopusmatriisista, fismatriisista ja tästä. Eli aina kun sä ostat yhden NFT:n isomman, niin sä saat aina useamman matriisin palkkiot yhtä aikaa. Ja ne tuleeko manulle illallinen suoraan tipahtelee ne vitoset, kun sillä maksetaan 5% aina jokaista ostosta. Ne kilahtelee suoraan sinun metamaskiin. Eräällä tavalla se on passiivista tuloa, mutta se pitää pistää vauhtiin se oma systeemi. Ja tämä on se matriisi semmoinen, että tämä niin kuin kasvaa sille, että tämä ei ole mikään pakotettu matriisi, vaan tämä on hybridi. Eli täällä voi tulla porukkaa mistä suunnasta tahansa siihen sun tiimiin. Eli tässä nyt se tuottohan sitten delfinimatriisissa on yli 7 miljoonaa. Ja tässä korkeimmassa se on 226 miljoonaa. Eli periaatteessa niin kaikki nämä muukin matriisit, 10 matriisia avautuu sulle sitten, kun sulla on humpback. No eihän tätä joka ikinen voi ostaa, mutta nämä matriisitulot on ihan huikeita. Ja sitten matching bonus on sitten siitä, että kun sinä tuot ne 5 kaveria ja ne alkaa tienata. Jos sä oot tuonut jonkun kaverin, se on tullut fisuksi sinne, sä oot matching bonus oikeutettu ja se korottaa vaikka delfiiniä ja se alkaa saamaan myös delfiinimatriisista ja kaikista muistakin bonuksia, niin mitä sä saa? 50% siitä, mitä tämä toinen tienaa sieltä matriisista. Jos sun tuoma henkilö tienaa sieltä vaikka tonnin, niin sä saat siitä 50% eli 500. Jos sulla on 5 kaveria, jotka tienaa tonnin, oli se mikä aika tahansa, niin sä tienaat sitten 2,5 tonnia. Tai jos ne tienaa 100 tonnia, sä tienaat 50 tonnia. Eli kannattaa tuoda tänne semmoisia ihmisiä, jotka haluaa myös saada korkoa koron päälle.
Tämä on ihan huikea mahdollisuus. Ja me ollaan siinä vaiheessa, jäseniä on vajaa 1700 tällä hetkellä. Mä voin kaiken näyttää läpinäkyvästi täältä. Nyt se näkyykin tässä. Eli tämä on tosi tärkeä. Tämä on Pancakes Webissä tämä kolikko. Tässä näkyy, että 22. päivä, itse asiassa 21. päivä illalla tämä lanseerattiin, mutta 22. päivä kuulostaa paljon kivemmältä, kun se on minun ja nimi hääpäivä. 7-vuotis hääpäivä oli silloin. Ja tästä se lähti. Me lähdettiin itse asiassa liikenteen tässä, kun se oli jotain 170 se kolikon hinta. Eli 24. päivä, 23. Ja näin se on lähtenyt kasvuun. Ja täällä näkyy kaikki läpinäkyvästi. Täällä joku on ostanut justiinsa shrimpin, niin katsotaanpas. Täällä näkyy kaikki täällä lohkoketjussa, mihin ne bonukset, mitä se satasen osto, mihin se raha meni. Aika paljon rahaa menee sinne treasuryin, sitten menee bonuksiin ja omalle kutsujalle ja tällä tavalla se jaetaan se raha siellä. Mutta kun kaikki ei ole pätevytynyt kaikkiin bonuksiin, niin osa rahasta menee sinne treasuryin. 10% menee siihen kolikon steikkaukseen, eli siinä ostetaan kympillä sitä kolikkoa. Ja tässä nyt näkyy, että jäseniä on nyt 1685 kappaletta. Kaikki nämä jutut on luettavissa täältä Pancakes Webissä täällä PC-scanissä, eli sä pystyt kattoon täältä kaiken. Sä näet täältä kaiken. Sun ei tarvitse uskoa huhupuheisiin, sun ei tarvitse uskoa kehenkään jäseneen, sun ei tarvitse uskoa mihinkään johtajan. Täällä ei ole sellaisia johtajia. Eikä tarvitse pelätä, että systeemiä vaihdetaan, sitä ei voi vaihtaa. Tämä on niin, niin mahtava juttu, että mä oon niin uudesti syntynyt siinä ajatuksessa, että mä en ikinä enää kepilläkään koske mihinkään freelance-juttuihin, en mihinkään sellaisiin, missä mä olen aikaisemmin ollut, että siellä on ollut kehitteillä joku juttu, siellä ei ole vielä kaikki valmiina, ja sitten on, että hei, lähde ensimmäisten joukossa, nyt sä pääset, tämä homma kehittyy, ja sä pystyt tienaamaan hirveästi. Ne on kaikki tuottaneet aivan massiivisia pettymyksiä. Ja tämä viimeinen vuosi, missä me ollaan nyt oltu, vaikka se oli aivan loistava idea, on edelleenkin, ja se on toiminnassa, niin Ei me olla saatu niinku bonuksia sieltä ulos, vaikka mulla on rakennettu iso systeemi. Ne vaan lupaa aina lähettää niitä bonuksia. Ja mä oon kyllä todella pettynyt sellaiseen. Mä en kokeile kepilläkään semmoisen. Mutta tokihan on olemassa hyviä firmoja, jotka maksaa ne bonukset ulos. Mutta mä oon ihan varma, että jokainen teistä, joka on aikaisemmin ollut tämmöisessä systeemissä, on tullut semmoiseen tilanteeseen, että ei ole maksettu palkkioita, ne on siellä vendingissä jonain päivänä joku vetää sen töpselin irti ja näitä tapahtuu harva se viikko näitä juttuja. Mutta tämä on siinä mielessä aivan loistava. Nämä luku muuten täällä ylhäällä, mä en tätä muistanut kertoa, niin tämä kertoo siitä, kuinka paljon NFTitä on myyty. Ja nämä olivat ne palkkioita ja nämä oli näin. No sitten, täällä on paljon täällä back officeissa asiaa. Sä saat apua. Täällä on kaikki nämä markkinointimateriaalit, kun me tultiin, niin ne oli täällä valmiina. Täällä on video. No se löytyy englanniksi tällä hetkellä ja nyt mä webinaareja jonkun verran olen laittanut YouTube-kanavalle. Täällä on se white paper, joka kertoo kaiken. Ja jos tykkäät lukea englanniksi ja haluat tietää täsmälleen, miten tämä homma toimii, niin lue tämä. Mutta jos et jaksa lukea sitä, niin ei se ole pakollista. Mutta kyllä se aina vahvistaa tätä toimintaa. Täällä on ne materiaalit, sitten täällä on tämä FAQ, eli kysymyksiä ja vastauksia juttu. Täällä puhutaan steikkauksesta, mitä siinä tapahtuu. Ja tässä on se hyvä puoli, että sä voit tässä, niin kuin esimerkiksi suomalaiset, että sä voit vaan kääntää Google Chromeessa suomeksi nämä suoraan tähän näin. Nämä on loistava juttu. Mä painan tämän takaisin englanniksi. Sitten täällä yleisiä juttuja, kuka perusti tämän projektin. Mun mielestä tämä on aivan loistava juttu. Kuinka moni täällä olijoista, jos olisi nyt tämä tieto ja sitten olisi vuosi 2009, kuinka moni ostaisi bitcoinia? Kuinka moni? Mieti, ostaisitko? No suurin osa ostaisi. No tunnetaanko me kuka bitcoinin perusti? Se oli tämä Satoshi, tuntematon henkilö. Ja se antoi tällaisen lahjan maailmalle. Ja mun mielestä tämä kryptovaluutta ja tämä lohkoketjujuttu on todella suuri lahja maailmalle. Tänä päivänä on niin valtavasti kaikenlaista härdelliä menossa, ja joillekin kryptovaluutta on ainoa tapa saada rahaa liikkumaan ulkomailla tässäkin tilanteessa. Niin nämä tyypit, jotka tämän loi, niin ne sanoo, että heille riittää myös se, mitä bitcoinin perusteellekin riitti. Nuoria kavereita eivät halua jäädä eläkkeelle, ja heillä on paljon osaamista.
yli 70 projektia ovat jo lanseeranneet. Ja tämä on ihan käsittämättömän hieno järjestelmä, koska tämä toimii. Tämä on, ne, jotka ymmärtää lohkoketjuista ja kryptoista ja jotka ymmärtää whitepapereita ja näitä, niin ne on lentätuolita. Tämä on niin hienosti tehty. Täältä löytyy tekniset kysymykset, affiliate-kysymykset, kaikki. Sitten täällä esimerkiksi näkyy, että mä voin näyttää suoraan rehellisesti, että milloin mulla on aloitettu. Täällä on meille shrimppi tullut 23.5. ja sitten korotettiin tänne Fisuun 24.5. ja 25.5. aamulla mä heräsin ajatukseen ja vision Pietarin kalansaalis. Ja tämä on todellakin Pietarin kalansaalis, huikea, ihan huikea juttu. Jos tunnet sen tarinan, niin verkot oli täynnä kalaa ja niiden piti soltaa rantaan ja sitä kalaa oli niin hirvittävästi, että vene olisi uponnut siihen. Täältä me nähdään matriisibonukset esimerkiksi nyt, että tässä näkyy että tässä meidän shrimppimatriisissa. Näkyy nyt 7 tasolla porukkaa. Ja sieltä on tullut $345, kun jokainen shrimppi, kun myydään matriisin kautta, se tulee $5, tai se menee matriisista. Mutta sitten jos on itse suositellut, niin saat vielä 10% päälle, eli shrimpistä saat 15 sen ensimmäisen kuukauden ajan. Tässä on sitten tämä crappimatriisi, tässä on tämä octopusmatriisi ja tässä on kalamatriisi. Kattokaapa tätä. Onko tämä suosituin? Tämä on suosituin. Tämä on siis paras. Tämä tuottaa parhaiten kaikille ja kannattaa alkaa kalatehtaaksi, eli tehdä paljon kaloja. Ja tätähän me ollaan täällä tekemässä. Tämä on niin kuin tämmöinen kalatehdas-zoomi. Ja täällä sitten näkyy delfiinit. Vielä ei ole sharkkeja tullut tähän matriisiin, mutta se näkyy kaikki. Ja sitten täältä sä voit nähdä sun kaikki, mitä sä oot itse tuonut ja paljon heti enää esimerkiksi. Ja mä halusinkin oikeasti näyttää tässä yhden mielenkiintoisen jutun. Miksi tämä hakee? Se johtuu siitä, että kun se lohkoketju menee, niin se täytyy sieltä lohkoketjusta poimia kaikki nämä tiedot, kun nämä kaikki on siellä. Ne ei ole missään keskus tämmöisessä palvelimilla, jonkun firman palvelimilla, vaan nämä on siellä lohkoketjussa, Binancen lohkoketjussa. Ja täällä meillä on nyt kaksi kaveria. Mä haluaisin nyt, että Sun Gold avaa nyt suunsa ja kertoo meille, että miten sulla on mennyt ja mitä sä tykkäät. Ja Dimitri, voisitko sä avata kanavan, niin sitten Sun Gold voi kertoa meille, mitä sä tykkäät tästä. Mitkä tässä on parhaimpia asioita, mistä sä tykkäät tässä mahdollisuudessa? Jaha, kuuluuko jo? Moikka. Moikka kaikille. Seija täällä. Joo, mä lähdin mukaan 25. päivä, niin kuin tässä näkyy, tämä Sun Gold on paikka. Ja mä ostin tuon delfiini heti, kun mä ajattelin, että pistetään vähän paremmaksi kukala heti saman tien. Ja sitten ostin tuon sharkin sitten vähän myöhemmin. Ja yksi syy, miksi mä lähdin tähän mukaan, on suurimmaksi osaksi Sirpa. Sirpa on niin erittäin hyvä pitämään meille webinaaria ja tekee videoita ja on todella aktiivinen tässä, että mä arvostan sitä todella paljon, että meillä on semmoinen tiimi takana, joka huolehtii meistä ja pitää näitä webinaaria tosi usein, että mun mielestä Sirpa on ihan huippu ollut tässä. Kiitos. Ja toinen syy, miksi mä lähdin tähän mukaan, niin me ollaan niin alussa, niin mä ajattelin, että nyt on hyvä olla tässä ihan kärki paikalla, että kun tässä on tämä matriisi ja mua kiinnosti se hybridmatriisi ja ajattelin, että jos vaikka sattuisi käymään niin, että saisi vähän ylivuotoakin, niin että aina parempi. Ja mulla nyt on käynyt aika hyvä tuuri, että mulla on tullut ylivuotoa siinähän näkyy, mitä mulla on fast startti, mulla on se 5 kalaa tässä. Tosiaan, ja mulla on nytten muutama päivä jäljellä tätä mun sitä 30 päivästä, mutta katsot sieltä jotain. Joo. Mä voisin näyttää sen täältä, oletpa se My Metrics. Joo. Eli se on tässä näin. Joo, sä voit sitten näyttää vaikka, katsotaanko sitä tämän päivästä. Mulla kävi tänään aamulla, kun mä menin mun metamaskia katsomaan, että kun siellä piti olla $7.5 jäljellä, kun mä olin just kuluttanut kaikki palkkiot, mitä mulla oli tullut. Sitten mä katsoin, että jaha, se on $266, että mistä se on tullut.
Ja sitten mä huomasin, että mulla oli tullut tuohon konglikuksen alapuolelle toi, mitä Sirpa näyttää, tuossa tuommoinen delfiini. Ja sitten tuosta delfiinistähän kuuluu sarkka 80. Niin, ja mä olen laskenut, että mä olin saanut 259. Sitten mä laitan Sirpalle viestiä, että täällä on nyt varmaan joku puki täällä ohjelmassa, että ei mulle kuulu tuosta delfiinistä noin paljon tulla. Että mistä mulla on voinut tulla, kun mä katsoin, että mulla oli vain yksi NFT tullut ja sillä lailla. Ja sitten selvisi, että tämä henkilö, joka oli tämän delfiinin ostanut, niin se oli laittanut 17 900 stakingiin. Ja mä olin saanut $179 vielä staking bonusta. Tässä näin näkyy. Siellä näkyy noin. Niin. Se oli ostanut 179 kolikkoa. Ei, ei se ole kolikoita. Tuossa on ainakin dollareita, $17 900, sen verran on niin kuin ostettu, laitettu $17 900. No, siitä 10%, niin mä sain 179 niin kuin palkkioa sitten. Niin mä olin todella niin kuin tyytyväinen ja ihmeissäni, että näin kävi, oikein onnellinen tästä tilanteesta. Ja muuten mulla on, mutta tuossa nyt näkyykin, mitä mulla on. Mulla on 8 suositeltua tässä. Ja mä oon saanut tuon 3725 tosiaan palkkiota yhteensä ja 108 NFT:tä mun siellä kaikki ne löytyy. Teija, mä korjaan tuon stakingin bonuksen, se on 1% eikä 10%, ettei ihmiset... Oliko se yksi? Oliko se 1%? Jaetaan 10%. Niin olikin jo. Hyvä Teija, hyvä. 1% se on. Joo. Mutta noin isosta summasta, niin prosenttikin näyttää tekevän aika paljon jo. Mä heti jo ajattelin, että se on 10. Ei mitään, pankaa vaan 100 000 steikkauksen, mutta joo. Eli kaikki on läpinäkyvää. No, 100 000, niin siitä saisi sitten tonnineksi. Niin. Mm. Niin. Mutta noi isot kalat, niin ne voi olla, että ne laittaa... isompiakin summia steikkaukseen, niin kuin tämä delfiinikin oli aika paljon laittanut rahaa kiinni, kun se oli ensin delfiiniin saakka korottanut itsensä, ostanut delfiini heti ja sitten pistänyt vielä steikkaukseen lisää. Että se oli pistänyt siihen semmoisen 20 000 rahaa kiinni. Niin, että oli ihan mukava yllätys kyllä tänään. Just oli laittanut 20 tonnia. Oli päättänyt, että mä laitan 20 tonnia tähän ja ostapa delfiini, 500% mulle riittää ja loput mä panen steikkaukseen. Niin. Ja näin se oli. Niin. Se oli ajatellut sillä tavalla, että ehkä hän haluaa vaan, niin kuin, voi olla, että ei hän tee verkostoa, että hän vaan haluaa sen laittaa niin kuin kasvaa korkoa ton, niin, aika hyvä sen rahaa, mitä hän sinne laittaa. Huikea. Joo, tuo oli ihan tosiaan, oli tyytyväinen. Että en ollut ennen huomannut tuonne, mennäkö kattoon tuonne token purchases, vai mikä se oli se sana tuolla oli, niin että se löytyikin sieltä ne steikkaustuotot. Ne on eri matriisissa, ne ei näy tässä. Tuossahan onkin ne välilehdet nämä, mistä pääsee menee Matrix bonus ja token purchases. Toi. Joo, ne näkyy täällä, että täällä on jonkun verran ostettu. Joo. Ja oli mulla siinä mun matriisissa niin kuin ykköstasollakin jotain ihan pientä laitettu siihen scrimpiin, mutta niistä nyt ei ollut tullut edes dollaria kasaan vielä, että siinä on nolla vielä. Tämä niin kuin sillain. Niin. Ihan miten sä hyvästi menee, on oikein tyytyväinen. Miten sä näet sitten, että esimerkiksi... 3 kuukauden päästä, niin missä tilanteessa tämä systeemi on menossa? Niin, saas nähdä, niin. Kun ei ole vielä kuukautta kulunut. Ihan hyvä. Ihan huikea aloitus kuitenkin tästä näin. Oli, olen oikein tyytyväinen, joo. Hyvä, kiitos. No sitten, Tero, sä lupasit kans kertoa, miksi tässä on hyvin, minkä takia sinusta tämä on hyvä juttu? Ei tarvitse välttämättä back officea niin kauheasti tarkkaan, mutta voimme sekin katsoa. Niin kerrotko sinä, Tero, meille? Joo, mua aina sanotaan, että mä liikaa puhun, niin mä yritän tällä kertaa puhua aika silleen niin kuin nopeasti, tai ei nopeasti, mutta silleen tiivistetysti. Joo. Eli tässä on niin paljon niitä juttuja, että jos nyt 3 pitää nimetä, niin sanoisin nyt ensimmäisenä, tulee mieleen tämä aito lohkoketjuus ja se, että tämä on aidosti oikeasti toimiva juttu. Eli tämä on tehty valmiiksi asti ennen kuin tämä on niin kuin laitettu ihmisten tietoisuuteen. Se on mulle niin kuin oikeastaan se kaikkein tärkein. Ei niinkään se, että sieltä tulee hyvin rahaa ollaan vasta näin alussa. Ne on ne 2 seuraavaa tietenkin, mutta kyllä mä kokisin kuitenkin, että se laatu tavallaan korvaa sen määrän, eli tätä on tosi kiva näyttää, ja
esittää kavereille, kertoa, ja varsinkin sitten, kun alkaa nuo omat tulot vähän kasvaa, on sieltä nyt tullutkin jo ihan mukavasti, nyt alkaa pikkuhiljaa ovet tuonne maailmalle aukeamaan, että mulla on paljon nyt semmoisia ammattimaisia markkinoijia, jotka on ollut hirveän kiinnostuneita lähtemään, ja nyt varsinkin, kun tuo white paperi tuli, niin mä oon saanut sitä nyt niin kuin näytettyä muutamille tämmöisille, koska kaikki aina epäilee, niin nyt kun ne saa luettua ja ne menee katsomaan tätä hommaa, niin nekin vakuuttuu, että tämä on tosissaan huippuhyvä homma. Ja sanoisin, että se on mulle ainakin se tärkeä, että kaikki toimii ja ei tarvitse olla häpeissään siitä, että rahat ei tuu tai joku pidättelee sun rahoja, vaan ne tulee sun MetaMask-tilille ihan suoraan. Eli tässä on niin kuin paljon semmoisia asioita, mitkä on tässä jopa vuosikymmentäkin aikana, missä tämmöisissä kaikissa on ollut mukana, niin aina johonkin se kosahtaa, siis sillä tavalla kosahtaa, että siellä joku ei toimi, joku ei olekaan tehty valmiiksi. Sanotaan, että no se on tulossa, mutta kun tässä on kaikki nyt tehty valmiiksi ja kaikki uudistukset, mitä tässä nyt näköjään tehdään, niin ne kysytään meiltä, että äänestämällä, että tehdäänkö näin vai tehdäänkö noin, ostetaanko tätä, ostetaanko tuota, mihin pannaan yhteisiä rahoja, mihin me sijoitetaanko tänne. Eli sekin tapahtuu siellä lohkoketjussa, eli kukaan ei pääse millään lailla huijaamaan, ei pysty tavallaan vaikuttaa mihinkään millään lailla niin kuin väärin, koska kaikista jää jälki, siellä on niin kuin sormenjälki siellä lohkoketjussa ihan kaikesta, ja kaikki, kuka tahansa näkee kenen tahansa tapahtumat, eli tämä avoimuus on myös erittäin tärkeä. Kyllä. Täällä näkyy tämä voting-alusta, eli tämä äänestysalusta. Meillä on 2 kertaa nyt äänestetty, ja nyt on 3. menossa, että ne, jotka ei päässeet siinä edelliseen äänestykseen, niin ne pääsee nyt tähän. Eli äänestäminen menee sillä lailla, että sulla täytyy olla ostettu paketti NFT ennen kuin tämä äänestys alkaa. Muuten sä et voi äänestää, mutta seuraavassa sitten voi äänestää. No, mitä suunnitelmia sulla on niin kuin tämän suhteen, Tero, sitten jatkaa tätä hommaa? No, mulla on paljonkin suunnitelmia johtuen siitä, että mä oon nyt aika lailla vaihtamassa elämänmoodia tässä, että mä oon myynyt taloni, mä oon myynyt yritykseni, taksiyritykseni täällä Jyväskylässä, ja mulla vaimolla ja koiralla on menolippu Taimaahan 23.8. ja ajateltiin niin kuin muuttolintujen mukaan sitten toimia, eli syksyllä, kun muuttolinnut muuttaa etelään, niin mekin muutetaan, ja keväällä, kun ne tulee Suomeen, niin mekin tullaan Rautalammin mökille sitten, ja toivottavasti tämä nyt menisi näin, niin kuin on suunniteltu. Ainahan sitä voi tulla maitojunalla takaisin sitten, jos ei toteudu asiat, mutta nyt olisi tarkoitus sitten, että mä ihan tosissani yritän nyt jo täältä ympäri maailmaa saada ihmisiä mukaan, mutta sitten sieltä Taimaasta käsin, niin kun pääsin tavallaan sinne pelipaikalle Staffanin ja muiden kanssa, niin siellä otettaisiin koko Taimaa ja koko Aasia haltuun, että tämmöisiä pieniä tavoitteita. Pieniä tavoitteita, hyvä. Loistava. No hei, mä oon tässä aika paljon puhunut, ja sitten Tero ja Seija kertoo, ja täällä olisi paljon vielä asiaa kerrottavana, mutta mä ajattelin, että nyt voisi esittää kysymyksiä. Että ei ole olemassa huonoja kysymyksiä tai tyhmiä kysymyksiä, vaan on se, että kertausopintoja äiti, ja en minäkään kaikkia tässä kertonut, kun olen niin innoissaan tästä näin, että osa jää kyllä varmasti kertomatta. Näin. Niin, mä kerron vielä yhden asian. Eli me perustettiin eilen tuossa näiden gurujen kanssa, Antti ja Henri ja Sirpa, niin perustettiin semmoinen uusi MetFi DAO, Q&A, eli Questions and Answers. Se on sen takia englanninkielinen, kun meillä on tämä MetFi Suomi on jo. Sitten siellä on se MetFi DAO, se varsinainen oikea, mikä on koko tämän, missä on niin sanotut pääihmiset, jotka on ne lohkoketjuasiantuntijat ja muuta, niin se on niin iso se ryhmä, ja siellä on niin tavallaan kovaa se liikenne, että me ajateltiin niin kuin Antti ja kumppaneiden kanssa, että tehtäisiin tämmöinen Q&A, mihinkä voi sitten nimenomaan näitä englanninkielisiä ystäviä tuoda kysymään ja niin kuin vähän pienemmässä määrin, että uskaltaa oikeasti kysyä, kun siellä toisessa se on vähän semmoista, että siellä nyt suurin piirtein ei nyt jumalat puhu, mutta siellä puhuu kuitenkin semmoiset kurut, joista ei välttämättä kaikille,
kaikki niin kuin vähän pelkää kysyä, niin tehtiin tämmöinen pienempi, johon sitten voi tuoda sekä suomalaisia että kansainvälisiä, että sen takia siellä on kielenä englanti. Ja sitten taas suomeksi voi kysyä täällä Metfi-Suomessa. Että tervetuloa vaan kaikki mukaan, siellä on ne liittymislinkit. Täällä on, tuo on ihan hyvä pointti, että siellä voi esittää kysymyksiä, sitten meidän Suomi-kanavalla voi. Täällä on joku kysynyt, että moikka, onko tämä lohkoketju, nämä lohkoketjut yhteydessä taustalla johonkin kvanttitietokoneeseen? No onhan siellä varmaan kvanttitietokoneita kiinni, koska tämä koko lohkoketju on Binancen lohkoketju, ja tämä on maailmanlaajuinen, ja tässä on miljoonia ja taas miljoonia tietokoneita tässä lohkoketjussa mukana, eli todennäköisesti siellä on myös kvanttitietokoneita. Mä en tiedä, mihin niitä sillä lailla tarvitaan, mutta siis tämähän on sellainen, että tästä ei töpseliä voi seinästä vetaasta, ellei Binancen lohkoketju sitten hajoa jotenkin käsiin tai jotain vastaavaa, ja se on kuitenkin maailman paras ja suurin lohkoketju tällä hetkellä tunnetuin. Ja yksi edullisimmista. Niin, ja edullit, niin onkin. Näin. Että tuo oli uusi kysymys, tätä ei ollut kysytty. Joo. Hyvä. Hyvä kysymys. Joo, sitten. Mitäs muuta tulee mieleen? Niin täällä muuten, niin sillä välin kun mietin, niin täällähän meillä on joka ikisellä jäsenellä valmiina kaikki tämmöiset, jos haluat englanninkielisiä mainoksia laittaa vaikka jonnekin somekanavalle, mutta onhan se totta, että kyllä tämä toimii kaikista helpoiten silleen, niin kuin Seijakin lähti mukaan, että mä kysyin Terolta, että luotatko sä minuun ja Staffaniin, että haluaisitko meidän kanssa toimia? Ilman muuta. No sitten mä kun toin tämmöiseen palaveriin. Ja sitten Seijalle mä sanoin, että käytätkö sä metamaskia? Joo, miksi? No sitten, no hei, mä laittaisin sulle tämmöisen gift NFT:n lahjaksi. Tässä on aivan mahtava juttu, ollaan lähetty porukalla tähän näin. Ja sitten mä tein sen ja lähetin. Eli tämä on muuten hyvä tapa lähestyä. Että kun sulla on täällä metamaskissa rahaa, täällä näin, niin sitten sä voit ostaa shrimpi. Sä voit laittaa tähän vaikka 10 boostia vielä vähän steikkauksen päälle, jossa on vaikka esimerkiksi lapselle tai valmistujalle. Sähän tietenkin ostat kalaa, jos joku valmistuu jostakin. Sä voit ostaa vaikka kuinka ison NFT täältä lahjaksi kelle tahansa. Ilmaiseksihan näitä ei saa. Ja sitten kun sulla on tämän henkilön MetaMask-voletti-osoite, niin sä vaan panet sen voletin-osoitteen tuohon. Ja sitten gift now, eli 110 dollarin lahja. Sulla täytyy olla sitä boostia siellä tilillä täällä MetaMaskissa. Ja sitten sulla täytyy olla BNPtä vähän näihin kaasumaksuihin, niin kuin tässä nyt näkyy. Ja sitten sulla tuolla, täytyy... tuolla lahjalla varmistut siitä myöskin, että se henkilö, kelle sä annat sen lahjan, niin oikeasti se tulee sinne sun alapuolelle. Eli tässä on nyt pari kertaa käynyt sillä tavalla, että henkilö on mennyt sinne Metfin sivuille jo ennen kuin on lähetetty tämä liittymislinkki. Ja sitten kun se on kävässyt siellä, niin se liittymislinkki ei enää vaikuta yhtään mitään, vaan se on jo tavallaan sen tietokoneen, sen selaimen ottanut niin sanotusti DAOlle, että DAO on siinä referenssilinkki. Eli nyt kun sä sitten linkkaat sen sillä referenssilinkillä, niin sepä ei enää toimikaan. Se kyllä ostaa sen kalan sinne, mutta ei olekaan tämä henkilö sun sponsori, kenet sä luulit oleva. Eli tavallaan niin kuin tällä giftillä pystytään varmistamaan se, että se henkilö todella tulee sun alle, vaikka siellä olisi mitä tapahtunut sitä ennen. Mä esimerkiksi mokasin silleen, kun mä halusin ottaa tähän omalle, tälle paikalle halusin laittaa itselle tämmöisen satasen shrimpin niin kuin steikkauspaikaksi ja katsoa, että miten se toimii oikein se, että toimiiko se silleen, että rahat tulee heti tilille ja näin poispäin. No, mullahan meni se sitten tietenkin jonnekin sinne, kun mä olin surffaillut siellä Metfin sivuilla aikaisemmin, niin vaikka mä painoin tästä linkistä, niin se ei mennyt sinne. Me ollaan sitten tehty tätä näin, että me ollaan lähetetty näitä lahjashrimppejä sellaisille potentiaalisille yksilöille, joiden kanssa me halutaan tehdä työtä, joka kykenee tekemään tätä ja voisi olla kiinnostunut tästä. Ja jos ei ole heti kiinnostunut, niin kyllä varmaan voi kiinnostua sitten, kun sä kerrot tästä, mutta sunhan täytyy pyytää se MetaMask-osoite. Mutta sitten, jos on todella tiukka budjetti, eikä ole niin kuin tässä vaiheessa vielä varaa eräällä tavalla lähettää niitä shrimppejä,
niin jos saa itselle fisun aikaiseksi, niin se kannattaa tehdä ensimmäisenä. Ja sitten sä voit tehdä silleen, se on se toinen tapa, miten me tehdään. Me tehdään silleen, että me kopsataan tästä tämä meidän Metamask-osoite, ja sitten me lähetetään se meidän kontaktille se osoite, että laita tähän 100 BUSDtä, niin minä ostan sulle täältä suoraan tämän shrimpin lahjaksi, ja lähetän sen sinne sinun Metamask-osoitteeseen. Ja näin se menee ihan varmasti oikein sinne sinun tiimiin, sinun ykköseksi. Niin tämä on hyvä keino. Ja jos sä haluat auttaa jotakin, tai jos et sä haluat koko satasta antaa, niin voithan sä sanoa, että lähetä mulle 50, niin mä maksan 50. Ja tälleenkin me ollaan tehty. Jollekin vähän enemmän. Että meillä on niin ollut se, että jos joku haluaa lähteä heti kalana mukaan, niin me ollaan annettu lahjaksi se shrimppi. Jos joku on jäänyt miettimään ja empimään, että no en mä nyt oikein tiedä, että haluanko mä alkaa tätä tekemään vielä, niin sitten voi itse ostaa sen, lähettää sen satasen, niin pääsee nopeasti mukaan. Se on niin nopeat syövät hitaat. Tai sanotaanko, se kuulostaa tietenkin vähän negatiiviselta, mutta tässä on se salaisuus, että niin kun Seija meni heti delfiiniksi sinne, niin sillähän kilahtelee sieltä niitä delfiiniosaston tai delfiinimatriisiin hirveästi porukkaa. Ja sitten ne, jotka tulee vähän miettiä, että lähdenkö mä nyt tähän mukaan, niin sitten menee kokonaan tässä matriisissa aina alemmaksi ja alemmaksi ja alemmaksi. Sen takia kannattaa periaatteessa heti lähteä mukaan ja alkaa heti touhuamaan. Ja mun mielestä tämä juhannuksen aika on muuten loistavaa aikaa tehdä tämmöistä bisnestä, koska kaikki joko kalastaa, ne on siellä nuotiolla istuvat, ne kalastaa ja tekee, ja tässä on vähän erilaisia kaloja kalastetaan. Tämä on hauska juttu, ja sitä paitsi ihmiset lähtee lomille, ja heillä on lomarahatkin käytössä, että joku saattaa miettiä, kun kryptot on nyt alhaalla, niin miksi tähän kannattaisi nyt lähteä? Juuri sen takia, jos ei ole koskaan ostanut kryptoja, niin nyt on loistava aika lähteä. This is Sam. Sam uses the internet just like the rest of us. Lots of apps she uses seem to be free, but they actually come at a cost. She knows the internet isn't very secure and strangers own her data. Credit cards are stolen, identities get hacked. She has to navigate a maze of ads just to surf the web, and she knows someone is always watching. But she's heard there's a better way. And then Sam sees it, the promise of a new internet powered by the Ethereum blockchain, an amazing combination of technologies the world is building together that are reinventing how we connect to one another, and it's just within her reach. But to access this new world, she needs the right tools. Meet MetaMask, your connection to the new web. MetaMask is the tool Sam needs to access this new world. It's a key that connects her to new types of applications. It's a wallet that keeps her data and valuables safe and sound. And it's a shield that protects her from hackers and data collectors. With MetaMask, Sam is ready to explore this new internet safely and securely. The possibilities are endless. Sam can use next-generation applications that give control back to the users and the community, own her data and move seamlessly between sites, and send money across the world at a fraction of the cost. Create new organizations with new currencies that bind her communities together. Crowdsource projects and art, or invest in other people's creations. Sound too good to be true? Well, with great freedom comes great responsibility. Sam controls her own identity on this new internet. No more new passwords for every site she visits. Just a secret phrase that controls her accounts. This phrase is her login, her password, and her proof of ownership all wrapped up in one. So Sam has to keep it as safe as she possibly can. Now that she's installed MetaMask, Sam's ready to explore the best version of the internet. Vote, crowdfund, buy stuff, publish writing, make art, hire freelancers. What will Sam do first? Whatever she wants. The internet is hers to explore. Welcome to a new kind of internet. Welcome to MetaMask.